Hello, everyone. Hei kaikki! We want to thank you for the encouraging messages. Me halutaan kiittää kaikista noista rohkaisevista viesteistä. For those of you who have been watching our videos, Ne teistä, jotka olette kattanut meidän näitä lyhytvideoita, your encouragement has gone a long way. teidän rohkaisu, niin sillä on suuri merkitys myös. God bless you. Jumala siunatkoon. But there's something we want to tell you about. Mutta on jotain, josta me halutaan kertoa teille. For a few years now, we've been running a non-profit organization. Nyt muutama vuosi niin meillä on ollut tämmöinen yleishyödyllinen yhteisö, järjestö. A non-profit organization for widows in Africa. Tämmöinen yleishyödyllinen järjestö ihan siis leskiä varten Afrikassa. When the husband of a woman dies, Afrikassa, kun aviovaimon mies kuolee, especially in rural areas, erityisesti nyt siis puhutaan Nigeriasta ja puhutaan tämmöisistä niin kuin syrjäseuduista, the woman is always blamed for the death of her husband. niin tätä naista syytetään aina hänen miehensä kuolemasta. There's always a stigma with the woman who has lost her husband. Siihen tulee aina sellainen niin kuin stigma, sellainen huono leima sen naisen ylle, joka on menettänyt sen aviopuolisonsa. In some cases, they say she is a witch, she killed her husband. Jossakin tapauksessa he kutsuvat tätä naista noidaksi, että hän on tappanut miehensä. And also, if the husband had some investment or properties, Ja myös jos tällä aviomiehellä on ollut esimerkiksi maata ja niin kuin vaikka taloja ja mitä nyt, jotain omaisuutta, everything is taken from the woman. niin kaikki viedään täältä leskivaimolta. And even sometimes the women have been driven out of their home. Ja joskus myös nämä naiset, niin ne niin kuin ajetaan kotoaan pois. So these are the people God has placed in our hearts to help. Ja nämä on niitä henkilöitä, joita Jumala on laskenut meidän sydämelle, niin kuin, että me halutaan auttaa heitä. And we have been doing what we can. Ja me olemme tehneet, mitä me olemme pystyneet tekemään. But thank God, Mutta kiitos Jumalalle, we got a permission from the Finnish police on, että me saimme luvan Suomen poliisilta, to receive donation. että voimme vastaanottaa lahjoituksia, eli rahankeräysluvan. So this is where you come in. Ja tässä nyt on niin kuin sun paikka tulla sisään. So if it touches your heart Jos se koskettaa sun sydäntä, to bless someone in Africa, siunata jotain tällaista henkilöä, jolla on vaikeaa niin siellä Afrikassa. especially the widows in this situation, Erityisesti nämä leskivaimot, jotka on tämmöisessä tilanteessa. this is an opportunity for you to bless someone. Niin tämä on sulle mahdollisuus siunata jotain henkilöä. You know, children, Tiedätkö lapset? when the widows are left alone, Sitten kun nämä leskivaimot jätetään niin kuin yksin ja heillä on lapsia, the children are suffering too. niin nämä lapset kärsivät myös. Also that they don't have any support, social Yes, support. don't have any support. Heillä ei ole mitään niin kuin tukea, niin kuin Suomessa on joku sosiaaliturva, mutta heillä ei sitä ole ollenkaan. Että ne jää niin kuin ihan puille paljaille. So if you help a widow, Niin jos sä autat tämmöistä leskivaimoa, you are helping the whole family. niin sä autat koko tätä perhettä. You are helping the children. Sä autat näitä lapsia. If you give food to the widow, Jos sä annat ruokaa leskivaimolle, you are feeding the children. niin sinä annat ruokaa näille lapsille. If you give clothes to the widow, Jos sä vaatetat tällaisen leskivaimon, you are clothing the children. niin sä annat myös vaatteita niille lapsille. So this is an opportunity. Eli tämä on niinku mahdollisuus sinulle. So if you feel like you want to be a blessing to those widows and their children, Jos sä koet, että sä haluat olla siunaus näille leskivaimoille ja heidän lapsillensa, you can check the information on the screen niin sä voit katsoa tuon informaation tuosta alhaalta. and you can do whatever you have in your heart. Ja voit tehdä mitä tahansa sun sydämessäsi on. And God will bless you. Ja Jumala tulee siunaamaan sinua. You know, the Bible says God is the husband of the widows. Raamattu sanoo, että Herra on niin kuin leskivaimon tämmöinen aviopuoliso. But you know, God cannot come down and
help the leaders. Mutta tiedät, että Herra ei voi niin kuin taivaasta astua ja auttaa näitä leskivaimoja. It is us He's going to use. Vaan ne ovat me, joita hän käyttää, että voimme auttaa heitä. So that's why we are coming to you today, Ja sen takia me puhutaan tästä teille tänään. to give you an opportunity Että annetaan teille mahdollisuus, to be a blessing. että voisitte olla siunaus. Hallelujah. Amen. Halleluja. Thank you. Kiitos teille. God bless you. Jumala siunatkoon teitä. Amen. Amen.